Siellä on pään kokoinen holse. Voinko... Nyt tultiin Seinäjoelle. Tultiin katsomaan autoja. Tuossa on tuolla niinku... Onko se sun? Ei, se on joku läski. Ei ku... No on se mun vittu! Siinä on erikoinen välivari. Otetaan uudestaan. Siinä on muuten erikoinen välivarin valinta. Välivalinta. Onko telalla vedetty? Niin kumpi? Tuo Skoda vai tuo Audi? Voisi jopa erehtyä, että se olisi PV:n omaisuutta. Nelikutoinen. Noin. Mä haluan kans tuollaisen. Onks toi se M57? Tässä on tuossa on Villen auto. Kuvaa nyt tuotakin vähän välillä. Jottei vain mua. Laita mut liikkuu. Tästä mä tykkään, tää on hyvä. Mä tykkään tästäkin. Tuosta miten niin välitän, mutta ei kerrota sitä tuolle. Tuossa on mun auto. Mä pesin sen 2 tuntia sit. Se on jo nyt kärpäsiä täynnä. Siinä on uudet vanteet kans. Uudet. Kaikki aina valitti, jottei mulla noita lätkiä noissa vanteista pevarin perikkiä. Nyt on. Ostin AliExpressistä. Onko täällä CDLC-tarrat? Ei oo CDLC. Joo, pilalla koko paska, jos ei oo CDLC-tarrat. Ei tuu vittujakaan tästä. Täytyy sanoa, että jos ei sulla oo CDLC-tarraa, niin kaikki on päin helvettiä. Tämähän voi soittaa sitten vasta kun on ne CDLC-tarjat, niin sitten vasta voi Ruutille soittaa, että... Missä CDLC? Niin, mihin se on? Missä CDL? Soitanko Ruutille? Soita! Mulla on puhelimessa sillä tavalla vätän näyttää Pikavalita, 3 kertaa, niin se on soitako soittaa Ruutille. CDLC, teet tästä hienon tästä sun autosta, niin sanotaanko, että sana autolla ajettavuus, niin se heitetään ensimmäisenä ikkunasta vittuhun. Ei se vittujakaan. On tuo vielä on ajettava, mutta sanotaanko niin, että jos sä haluat mukavasti tuolla mennä, niin ei oo mitään mahdollisuuksia. Ei oo mitään mahdollisuuksia. Näin sanoo heimoneuvosto Vähäkyrö. CDLC. Mikä tämä on? Miksi? Mä tiedän. Se löytyi Seinäjoelta, niin otettiin mukaan. No mutta sehän on aivan hyvä. Niin, me ajateltiin mainostaa Lapua kukkiin. Niitä kyllähän kukkia pitää kerran. No joo, niin ja kun siinä lukee Lapua kukkiin, kun eikö se nyt... No vähän, me on sellaisia vai. Me tullaan. Hyvä. Mulla on kuvaaja taas meissä. Oota, venä, ota toi! Venä nyt kuulee. Tehdään niinku leffas niinku tehdään, mulla olisi niinku tämäkin. Tää on niinku behind the scenes. Toimiiko? Onko tämä päällä? Oota venä, on se päällä joo. Täällä on hieno Mercedes. Ei vitunkaan hyvä mikä tuo on, mutta tuo on hieno. Mennään katsomaan. Eikö se oo 190? En mä tiedä. Täällä on hieno auto, mä tykkään siitä. Olisi robottista. Näin. Täällä on huippu. Vähän on huippuvehkeet. Joo, en mä sitä epäile. Mikä, saaks selville jo? Tämä on Mersu. Joo. Mikä Mersu tämä on? 190. 190 Mersu. Mikäs Joku teillä on tässä? Tää on niinku tommonen Tenava. Se on just se. Tenava. Mitä sun jalalle on sattunut? Pelissä meni kantapää. Mitä sä teit? En mä tehnyt mitään, se oli vastustaja. Älä valehtele. En valehtele. Okei, hyvä. Kato oikea jalka, ei pysty potkimaan. Kyllähän ne ammattimies tutkii vasemmalta. Joo, se on. On lakkavikaa. Lakkavika, se on viikki 200 €, se vetää väri päälle. Samba 2.0. On taas yksi hieno auto. On käyty.
Arvostan. Rapalo samanmoinen. Se on hieno. Rapalla on vähän hienompi, kun se on vähän enemmän ruostunut. Mä kerron teille yhden jutun. Siinä ei ole P-pilari ollenkaan. On hieno väri. Siellä on pään kokoinen holse. Voinko kuvaa vähän kauempaa, kun me ollaan kaikki tässä tälleen? Sytyn. Nyt kun olisi joku Chubu-kuski, niin voitais käydä vähän juttelemaan sen Chubunkaan. Nää jätkät on vähän piriseistä. Tärkeä. Nossipullot selkänojassa. Se on Pemari. Se on Pemari. Se on Pemari. Nissan E46. Käyks tää? Joo. Tultiin tähän jalastuuleen pitämään pikkuinen tauko, kun tässä vähän nyt ripottelee ja näin, niin ei nyt oikein oo mitään happeningia nyt hetkeen nyt taas. Äsken satoi aika kovaa, mutta nyt ei saada niin kovaa kuin äsken. Äsken mietiskeltiin, että kun saisit Chubuja tähän videolle, niin tos niitä ois. Odotellaan nyt hetken aikaa, että tässä mietitään mitä tehdään ja katsotaan, jos soitais vaikka jotenkin Burnista jossain kohtaa. Tultiin nyt vähän kiertämään tässä ennen kuin sarja alkaa taas. Siinä on hieno 39, komeilla vanteilla. Voidaan kuvata tuota koppimönkiä. Käydään. Täällä on valoja, hei mennään tänne. Tässä on hienot valot, pojat. Kattokaa valoja. Täällä on Corvette. On hieno. Se pitää ääntä. Vitun mikro, saatana. Siinä on valoja, valoja. Ehkä vähän. Terve! Minkäs ralliin sitä ollaan lähdössä? Pohjola-ralli! Selvä! Hieno golfi tos. Täällä on Volvo S70 ja tytöt. Onko ollut hyvä miitti? On ollut hyvä miitti. Hyvä. Näihin kuviin. Hyvä fiilinki, kun on paljon porukkaa liikenteessä. Paskaahan täällä on. Älkää tippuka ikkunasta. Ei tiputa. Mä istun tässä, niin mä en tiedä. Hyvä! Se oli Tampereelta. Nääs. Katsotaan saalista. Onko saalista? Onko saalista? Onko saalista? On saalista jo. Täällä on saalista. Vittu, että on saalista. Ei, mutta sinne nakataan saalista. Hyvä. Ai jaa. Häh? Onko tämä sun auto? Ei helvetissä, mä oon 10. No ei sitten mitään. Mutta hieno auto sulla on tässä kuitenkin. No joo, ei tuot. Vittu, se on ollut mutsina. Sun mutsin auto. Joo. Sun mutsinos on hyvä maku kyllä, joo. Ai joo. Ai sä meinaat. Maks lähdä stanseen Mitä- joku mitä se helvetti. Et oisko se sinkku? Se on Bemari. Oikein. Hienot vanteet. Ei. Tosta takakaaresta ei voi sanoa samaa. Että tää on joku auto, mikä näyttää tehokkaalta, mutta se ei oo. Eli jokainen. Kato tota lippaa. Kato tota lippaa. Fiat. Ei. Tuu kuvaamaan tästä aika rajulla spekillä. Ja lommo. Tärkeä lommo. Miata. Vittu se on Miata. Tyttöjä auto.
Voi hinata pois, se on hyvä. Pikkubroidi just pääsi sen kyydillä tänne. Voi sanoa, että tämmöisellä 190 pitkällä on aika ahasta olla tollasessa. Flägä, tärkeä, olla edustettuna. Ja vanteet on. Mitä jo? Ei, se ei ollut siisti. Tulee. Ei tuu, haistakaa vitu. Joka jätkälle ei tarvitsisi antaa nettiselainta. Mikä tämä on? Tää on M5. Ei kun tämä tässä kylissä. Firma. Onko se teidän firma? Oo. Mitä te myytte? Meillä on tulossa kaikennäköistä tuuninkin-osaa. Onko Pemareihin vai? Ei kaikkiin. Tai Ei. alkuun. BMW, Audi ja Mersu. Mutta ensimmäisenä BMW. Asiamies. Soundcheck. Annapa soundcheck. Ei se haittaa. Nyt tulee joka puolelta autoja! Apua! Hyvä! Lisää vaan! Takakaaret oli vaan eilisessä. Ei haittaa. Mä oon tänään. Vittu viime vuonna. Kuva pösö! Mistä te ootte? Perveneolta. Ei tullu vittu yllätyksenä! Minkä koneella? Ei kiinnosta vittuakaan! Kuva peräluukun oikea alas. Peräluukku oikealla. Ei mitään, kuvataan vähän somea. Minkä some? Ei riitä vaikka jakais kahdella. Ripeä läski. Kuka? Minä. Otti juoksuaskelia. Niitä hirveä Kaikki usein. 3. Trolli. Mitä ne huusi? Sulla on kiva pinkki paita. Tai missä pinkki paita on? Tuolla se menee. Pöksyyn kun lyötiin kameraan assu eteen. Hello! Ja Pelle! Hei! Lakkavikaa part 2. Se tietää Viikille hommaa. Se on lakkavikaa kone Pelle. Se saa ensi viikolla hakea pois. Sit se menee oikeesti 2 kuukautta ja se ei laita sulle mitään viestiä se äijä. Ne haluaa, että sä kuvaat niitten autoa. 530 niinku kaikki muukin romut. Saako näitä M57? Kun ei oo kellään muulla. Joo, ei vissiin saa. Ja vissiin joku paukkusofta on harvinainen Onko kans tässä näissä. paukkusofta? Ei oo. Onko tässä paukkusofta? Se on niin Mistä harvinainen. paukute? Ei oo paukkusoftaa. Sentään ei oo paukkusoftaa. 100 varma faijan kies. Pidä minä. Tiedätkö sit kun mulki on tarpeeksi varres mittaan, niin mäkin ostan tommosen. Ei nyt. Kaikki hyvin. Oh. Mitäkä menee? Älä jätä roikkuu. Mitäkä menee? Älä jätä roikkuu. Hei. Onko hauskaa? Hyvä. Se on ihan vitun kova äijä. Moi! Mun nimi on Keijo. Tässä on mun frendi Kalle. Downshiftattiin samassa tarhassa, nyt tultiin tänne verkostoituun. Hei, käy tsekkaa mun kaltsu. Kilotöissä jotain visioit, niin se meni, joo. No niin. Miitti on vähän niinku meidän osalta niinku taputeltu. Rupes satamaan vettä ja meni tää autonpesun aivan vitun perseelleen, mutta mennään nyt näillä mitä on ja oli ihan hyvä miitti. Kiitos Siihen asti, kiitos Seinäjoki. Siihen asti kunnes rupes satamaan. Oli priima sää ja kauniita daameja ja hienoja autoja. Kuvat tonne kanssa. Näin. Me lähdetään tästä nyt kotia päin ja kiitos kun olitte mukana. Nähdään ehkä joskus seuraavassa jaksossa. Peace out. Painutaan nyt vittuun täältä keilahallista. Kiitos tästä. Oli hyvä miitti. Nähdään. Moi.